Mikko Lämpötilamestarista, terve. Otetaan auki tällainen uutuusmalli, tämä Daikin Nepura. Tämä on Nepuran sen Perfera-mallin ulkoyksikkö. Ja katsotaan, mitä tämä on syönyt. Ainakin painoa siihen on tullut ihan rutkasti lisää ja pikkasen kasvanut kokokin. Et täällä on kaiken näköistä uutta kivaa. Sulatusveden poistomekanismit on kokonaan uudet. Ja se ei ole enää roikkuva kenno. Ja sitten yksi, mikä on varmasti ihan merkittävä ero, on sen sulatusvastus saadaan kytkettyä suoraan piirikortille niin, että tämä laite ohjaa sen sulatusvastuksen toimintaa, eikä se ole pelkästään vain damisti ulkolämpötilan mukaan. Eli jos saatat sinne ulkoisen sulatusvastuksen, jos sun pitää se kondenssivesi, mikä tällä talvelta tulee, kun sä lämmität tällä, jos sun pitää se johtaa jonnekin viemäriin, niin tästä se on nyt tosi helppoa. Ja tähän sä voit liittää ulkoisen sulatusvastuksen, esimerkiksi jos sulla on pitkä putki, niin se ei ole koko aikaa päällä, vaan se on vaan tarvittaessa. Siinä on ihan erilaisia sääohjauksia nyt tässä laitteessa. Hyvin mielenkiintoinen uusi tuttavuus. Ja muotoilu on ihan uusi. Eli tässä on uutta designia. Tämä on itse asiassa todella siistin näköinen. Täällähän on sitten, katsotaan täältä. Eli nyt täällä on verrattuna siihen edelliseen malliin, missä oli roikkuva kenno, niin täällä on nyt enemmän, täällä on suojaa täällä kulmassa pikkasen. Ja sitten on tämä ulko, tiedä näkyykö siinä kamerassa niin hyvin, mutta tämä on tämä niin pikkasen tehty ulkonevaksi tämä ritilä tästä. Se on luultavasti saatu desibelejä pikkasen alemmas. Päälle näkyvänä muutoksena on tänne taakse on tehty tällainen pokkaus tähän peltiin. Ja mitä silloin ero siihen vanhaan on se, että nyt sadevesi tai sulamisvesi talvella, niin se ei pääsekään menemään suoraan kennoa myöten tästä alaspäin. Eli tämä tekee pienen lipan tähän suojaa kennoa. Se on tosi fiksu, pieni muutos. Pieni muutos, mutta varmaan ihan niin kuin merkityksellinen kyllä. Eli nyt on kuoret poissa tästä koneesta ja heti huomataan, että tänne on tullut paljon muutoksia. Eli äänieristystä lisätty, vaikkei se entinenkään mikään äänekäs ollut, mutta tämä on varmasti tosi hiljainen. Täällä on tullut paljon lisää äänieristystä, kompressorivaimennukset on uudet. Sitten puhalinmoottori on vaihtunut toisenlaiseksi. Potkurista en osaa sanoa ihan nyt heti äkkiselteen, luultavasti on sama, mutta moottori on eri ja sitten tämän sulatusveden poisto on nyt ihan toisenlainen. Katsotaan tuosta pikkasen lähempää nyt vielä. Eli täällä on tällainen huopa, missä on kumi, ja sitten on vielä kompressori ympärillä oma huopansa, ja kompressorivaimennus on nyt uusittu myöskin, ja piirikortin suojaksi on laitettu tällainen ihan uudenmallinen konstruktio, ja sitten täältä näkyy nämä, eli sulatusvastukset on alumiinilla tuolla kiinni pohjassa, niin että se vesi pääsee tosi hyvin valumaan. Ja täällä on nyt vain yksi ainoa paikka, mistä se vesi pääsee pois ihan tarkoituksellisesti, eli tuolla. Katsotaan sitä tuolta pohjan kautta pikkasen lisää. Nyt tämä pohjarakenne on silleen uusi, eli täällä on vain yksi reikä, mistä se kondenssivesi talvella lähtee pois, ja se on tässä. Ja siihen tulee mukana tällainen liitin, ja tämän liittimen saa tähän kätevästi kiinni, näin. Ja sitten tässä liittimessä on syöttöpaikka ulkoiselle lämmitysvastukselle, eli tähän laitetaan viemäröintiyhde kiinni ja tänne laitetaan lämmitysvastus, joka sitten lämmittää tätä putkea. Täällä liitäntä-rasiassa niin on nyt uutena tullut sitten, että täällä on tämä ulkoisen lämmitysvastuksen kytkentäpaikka. Ja sitten on myöskin sulakkeella suojattu syöttö. Sellainen oli Daikin Nepura ulkoyksikkö, ne on pintapuolisella silauksella. Näyttää tosi hyvältä. Ja ei muuta kuin kaupoille. Siellä meillä on nettisivulla hinnat näihinkin jo.